mitä, missä se ei oo sitä avainta. Se on aika paljon myrskyssä kyllä vielä. Joudutaan menee sen läpi. Varmaan tää luultavasti ehditään suorittaa kyllä tää. Okei, nyt vaan chestit tosta kantoo. 2 vaihtoehtoa, joko taistella sitä tai mennä ottaa pienempi palkkia toisesta outpostista. Noniin. Olisiko nyt tykityksen paikka, pojat? Jep. Tuulta munilla. Okei, vika hai alkaa paistuu. Oli hyvin paistettu. Noin. Joo, niillä oli aika paljon lootia noilla tyypeillä. Ancient Goblet ja Mysterious Vessel. Ollaan suuttavain. Tässä olis kyllä Planner Outpost nyt heti tässä vieressä, että koska on fiksu myydä sinne. Voidaan käydä myymässä osa kamoista. Voidaan käydä jo myymässä jo tässä vaiheessa. Jep. Jätetään ainoastaan toi kiviavain jätetään ainoastaan toi kiviavain. Joo. Maatalikkoa se vähän. Pienillä kolahduksilla. Se jumimme. Mä en pääse tikkaata ylöspäin. Taas verkkoviive. Joo. Jossain kanssa taas vissiin verkkoviivettä, niin en päässyt tikkaata ylös. Jätetään toi kiviavain on tossa Ancient Chestissä on toi kiviavain. Se kiviavain on siellä. Joten älkää myykö sitä. Joo. Hyvä tietää. Mä niinku en tiennyt, että pystyykö tossa myös noi kiviavaimet, tai kulta-avaimet pystyy kans ryössään halutessaan. Okei, oliko se siinä? Nyt. Rainer of Dark Tides on niin tossa. Tossa on yksi testi ton hissin päällä. Niin se, älkää myykö sitä... Se ei oo Ancient Chest. Se on täällä alhaalla. Okei, hyvä, että veitte sen alas. Hyvä. No, jätetään tää Rainer of Dark Tides. Eikö mitä, missä se ei oo sitä avainta. Ei helvetti. Tässä se on. Se on. Se on täällä kannen päällä. Jostain syystä. Mä tiedän laiteks mä sen vahingossa sinne. Okei, no niin. Okei, katsotaan mä katon missä se toinen Reaper-laiva on. Ja se kyllä se on yhä tuo Reaper Sideoutin edustalla yhä edelleen. Se on paikallaan nyt vain. Se on yhä paikallaan nyt. Aha, no. Se on aika paljon myrskyssä kyllä vielä. Joudutaan menee sen läpi. Joo, se on lähtenyt liikkeelle toi Galle on jo lähtenyt liikkeelle, mutta se on yhä edelleen mutta se liikkuu tonne kohti Reaper Sideoutia, että se kääntyy oikealle päin. Kääntyy meistä poispäin. Joo. Okei, me aletaan kohta olla jo perillä, että... Täytyykö aika hidasta? Me mennään myrskyn läpi. Joo, tässä ei näe yhtään, missä me mennään. Joo, me mennään jo vähän sivuun. Pitäis mennä vähän... Kannattaa kääntää pikkusen pohjoiseen päin vielä. Mä en tiedä missä on pohjoinen, tää pyörii tää. Käännä vasemmalle päin. Okei. Okei, tuli reikä. No, nyt me aletaan oleen oikealla, kupsaa nyt vaan yritä pitää vaan suoraan. Aha, täällä vuotaa nyt tossa reikä. No tässä suoraan edessä se meneekin.
Voidaan jo hidastaa jo tässä vaiheessa. Täällä on muuten, hei täällä on muuten kaksi muuta, täällä on kaksi Reaper-laivaa meidän lisäksi. Tuolla Maradesartsissa on tuolla pohjoisempana on yksi vitosleveli. Ja täällä on sitten on niinku tonne okei se on nyt menemässä tonne itäänpäin menossa toi toinen galleoni. Tai nyt se kääntyy nyt se tuntuu näyttäis kääntyvän muuten meidän suuntaan. Joo, kyllä se kääntyy no niin, nyt se kääntyy meidän suuntaan. Joo, se näyttäis pyörivän paikallaan, se pyörii niinku sellainen pienellä liikkeellä pyörii. Et kannattais, tehdäänkö sillä, että tehdään pojat sillä, että yksi jää pitää vahtia. Joo, ihan hyvä idea. Yksi jää pitää vahtia ja me sitten käydään hoitamassa se tyhjennetään sitten se ja tyhjentämässä se holvi. Se on... Kato, nää pieni... Se... Eiks se ollut täällä? Joo. Se on siinä, no niin, okei. Joo, se oli siinä se. Okei, ja Sääseveri pitää vahtia. Juu. Mä näen ton Kannattaa välillä etäisyydessä. kannattaa katsoa just karttaa, että missä se toinen Reaper-laiva menee. Se toinen on ihan älyttömän kaukana. Joo, se on kaukana. Kaukoputkilla. Joo, se on kaukana. Kyllä me ehditään varmaan tää luultavasti ehditään suorittaa kyllä tää. Okei, nyt vaan testit tosta kantoon. Miten tosta pääsis? Se pääsit tuonkaan? Mä löin sen medalonin ja mä tiputan sen tohon alttarin viereen. Ai. Mä en pääse tuon päälle. Okei, pudota niitä, jos sä löydät niitä medaljongeja, niin missä se on se yksi medaljonge? Tossa. Alttarin vieressä on yksi. Tossa on yksi. Tossa on yksi. Okei. Tässä. Mun kädessä. Ota. Sun kädessä. Okei, Näin. hyvä. Kaikki. Noin ketju. Täytyykö toista? Se saattaa olla tossa kohtaa. Tossa ylhäällä, mut mä en oo. Tossa se on se viimeinen medaljon. No niin, hyvä. Nyt löytyy viimeinen. Hyvä. Okei, toi on noin. Okei, se aukes. No niin, hyvä. Se aukes, hyvä. Ja sitten tämä megapotti tästä. Joo. No niin, nyt sitten. Mä otan, onko siellä vielä niitä pieniä helyjä jossain, niitä pienempiä? On tos siinä alttarin vierellä on niitä. Okei, mä otin tosta kultakasoja kanssa. Mä otin kultaa vaan. Jep. Meidän vieressä sloop. Ei kai. Kuinka lähellä? Se todella lähellä. Ei helvetti. Aha, Pitääkö jaa. tulla sinne? Katsotaan mitä se tekee. No laita alle. Ei se kyllä kovin vihaselta vielä näytä. Se olisi Joo, no. ampunut jo varmaan, jos se ois. Se varmaan Luulet. yrittää oikeeta hetkeä. En tiedä, se saattaa olla solopelaaja. Joo. No nyt meidän pitää mennä. Toi mies sulkeutuu tatutuun jo. Joo. Tuolla oli vielä joku pienimpi jäi, mutta jääkö? Joo. Okei. Joo, hiekin on tässä ihan vieressä tää. Sulla on mennyt... What? Okei, se uppos. Se sloopi. Ai se upposta vai? Okei. Juu. Okei, no niin. Okei, hyvä. No pidätkö siellä, varo kuitenkin ettei sieltä tuu bordaa ja oot Punnerbussin kanssa Mä luulen, että se liivas koko pelaajan. Okei, hyvä. No parempi no hyvä vaan. No me saadaan sitten sen lootit kans, jos niikseen tulee. No niin, nyt sä voit sen verit varmaan jo tulla kans hakee näitä samoja. Tosta yksi luiseva kaveri. Pari luisevaakin kaveria.
Otit mut vahingossa. Voi vitsi. No, Näin kyllä sattuu. Meinasin osua taas. okei. Ei siinä taida olla. No tossa tulee toinen luuranko Thunderbussin kanssa. Missä näitä paljon? Ai. Jos me saadaan nää kamat myytyä, niin ois aika... Okei, meillä on nyt nyt pitäis olla, joo, level 5. No niin, level 5 Reaper. Joo, tää oli kyllä harvinainen tilaisuus saada suoraan se avain. Niin, oli tosi harvinaista. Ei oltu aikaisemmin saatu kiviavainta ryöstettyä pelaaja. Nyt me voidaan lähteä häippäseen. Nyt voidaan häippästä. Eikö se ollut vielä 2? Niin. Ei ollut, mun mielestä siellä ei oo enää muuta. Oli siellä 2. Tossa. Jaa, niin noin, joo. No nyt on kaikki. Mä en vaan nähnyt niitä äsken. Okei. No niin, nyt. Ja nyt voi harppuilla meillä. Yes. Niin. Thank you. Se liikuu. Kiitos. Joo, Tosiaan se toinen Reaperi katos kokonaan mapista ja sitten toinen. Se ei vaan liikkunut ollenkaan. Pitäisikö me olla hullun rohkeita ja kokeilla viedä kamat tonne? Niin vaikuttais melkein satavaralta, että olisi meritaistelu, jos me mennään sinne. Joo. Totta. Ne siis ne näyttää tuntuu vahtivan tota aluetta, että ne kiertää tossa koko ajan. Joo, on vaan 2 vaihtoehtoa, joko taistella sitä tai mennä ottaa pienempi palkkia toisesta outpostista. Joo, kyllä se täyttää niinku, kyllä se kääntyy tohon, että kyllä se näköjään menee tohon lähemmäs rakennusta, kyllä se törmää. Niin toi on just se hyvä paikka myydä. Joo, se menee just sinne, minne meidän pitäisi mennä. No, ollaanko me hullun rohkeita ja mennäänkö sinne? Niillä on galleoni, niin ne kääntyy meitä paljon hitaammin. Niin no kokeillaan vaan. Jos ollaan, otetaan nyt riskiä, katsotaan nyt. Olisi hyvä saada tuo Reaper Cold Order 5 toi lippu myytyä. Että tässä... Jos mennään vaan niinku hanasta päin ja heitään tulipampit sinne. Kaikkea. Ja luurankolaiva hyökkää, no niin. Okei, se voidaan. Saarikin ampuu meitä. Ja toi voidaan kyllä ignorata. Ja galleoni, no niin, sieltä tulee. Barrelballia, hitballia ja Leary. Okei. Niin niitäkin vois käyttää. Hyväks. Ei ehkä kannata. Kyllä se menee kauemmas. Ahoja ampuu erikoiskuulia, mutta ei oo. Toi menee ohi. Noin. Asumastaa. Kyllä. Se ei vahingoi. Ja siellä se näkyy nyt se kaljon. Joo, niin näkyy. Katsotaan nyt mokaako ne vai mä katon et missä ne. Joo, kyllä ne on siellä pysähdyksissä, et niillä. Mutta toisaalta ne on nyt, että meidän toisaalta kannattaa ehkä kääntyä vähän vasemmalle ja kierretään niiden selän taakse. Et tehdään sillä lailla, kun toi Castaway tulee tuossa edessä. Sä lähti lentoon! No mitä? Mun ruudussa lähti lentoon sillä vähäksi aikaa. No se taas, mä luulen taas varmaan ehkä jotain. Onko sitä jotain verkkoviivettä vaihteeksi taas? Joo, no nyt se taisi olla paikoillaan. Joo. Hei, käännetään tän saaren jälkeen, mikä Castaway oli tuossa vasemmalla, niin kierretään sieltä vähän tonne vasemmalle päin ja kierretään niin suoraan niitten taakse. Niin
jos me tästä mennään suoraan, niin me joudutaan suoraan niiden tykkien tulilinjalle. Joten olisiko parempi kiertää tuolta. Mennään tosta Castaway Islandin ohi ja kierretään sitten vähän ja koukataan sinne. Joo, sillä just. Vasemmalta puolelta koukataan sinne. Niin. Sitten juuri sillä mentaliteetillä, kun ne ei pysty kääntyyn kauhean nopeasti. Ja niillä on purjeet niillä on etumaiset purjeet laskettuna. No niille tulee kyllä vähän kiire. No mä sen tiedän, että niille tulee vähän kiire kääntyä, kun me päästään ollaan jo näin lähellä. Siis kattookohan ne karttaa ollenkaan vaikka. Mutta otetaan nyt. Mutta mä otan valmiiksi tykinkuulia valmiiksi. Ota sä Severin on erikoiskuulla käyttöön. Okei. Ota sä erikoiskuulla käyttöön. Kirjoituskuulla käyttöön. Katsotaan nyt, jos saadaan tosta Reaper-laivasta upotus, niin tuolla niin olisi ihan hyvä. Ehtiiköhän ne lähtee liikkeelle? Mä vähän epäilen, että niihin... Käänny vaan vasemmalle, ei mennä ihan noin läheltä. Okei, myrskykin vielä. Hidastetaan... Ruvetaan jo hidastaa vähän vauhtia, ettei mennä ihan näin lujaa. Joo. No niin, nyt valmiina. Joo. Ja kyllä taataan nyt kyllä. Se kyllä kämmätään. No niin. Olisiko nyt tykityksen paikka, pojat? Jep. Tuulta munilla. Ollaan taas. Hyvä. Yes. Ota loppupaukut, otetaan lisää. Ne ampuu linnoituksesta. Ei vältä siitä. Oho. Se on vaan yksi tykki. Ai mä osuin tykillä sinne, nyt ne tapputaan, mä kuolin. Ai jaa. Saatteko revaivattua mitä? Mä saan... Ampukaa, yrittäkää ampua sinne. Ai. Joo, no mä tykitän sitä. Mä vien sun tykkää. Ei se Sinä mä upposi. mä ländäsin tonne, mä ländään sinne. Mä yritän mennä tappaa sen miakalla ton tyypin tuolla. Ja mä korjaan laivan. Joo, korjaa vaan. Ja täällä on tyyppi. Joo. Ai, tappo mut. Yrittäkää sitten, jos sä saa korjattua, niin ländäkkäs. Yrittäkää sitä Ja tappaa. tulee viho laiturilla. Jep. Saatteko tapettua sen? No mä päädyn kuolleiden laivaan. Mä oon kuolleiden laivassa. Mut niitä laiva Tulee heti uppos. kapul. Varmaan. Niitä laiva uppos. Niiltäkin. Ne ei pääse enää pakoon meiltä ne ei pääse. Pakoon ne ei pääse. Oi, hyvä. Hyvä. Mä käytin sitä videon takuutta sit kun se on siinä ylösnousua niin sit ampuu. Hyvä. Sit se vaan shottaa sen jälkeen, ne on aina suoraan tikkaista. Ampun sen, niin tappaa kerrasta. Se ei pysty väistämään sitä mitenkään. Kyllä. Onks siellä? Joo, kyllä. Siellä kelluu nyt niitten luotte tyyppiä luutit. Se rannallakin ilmeisesti jotain. Onks siellä vielä kuinka monta Hei, varokaa siellä rannalla tähtäillä. Ai joo, niin onkin. Joo, niin mun osu. Vois kattaa harppuuna, ehkä. Niitä Mä harppuuna. mietin ihan samaa. Varmaan vasen harppuun. Mistä se tulee? Mä Tulee tossa suoraan se. edes. Suoraan keulussa. Joo, ne myy niitä. Mä menen sinne, mä yritän. Mä menen sinne. Mä sain! Oho, Hyvä, tappakaa se. Oho, mulla ei ollu. lens veti. Mä kuolin, joo, mä kuolin. Ai perhana. Ei täälläkin, kato onks täällä. Ei täällä toinen tyyppi. Ai. Ai ne tappoo mut. Ne on täällä portin sisällä on yksi tyyppi, näitä on 3 näitä tyyppejä. Näitä tyyppejä on 3. Okei. Joo.
On niitä on kolme niitä. Enää kaksi, niitä on tyyppejä enää kaksi. Niitä on enää kaksi. Et yhteisvoimin tää hoituu kyllä. Voi olla, että se yksi tyyppi, joka me tapettiin, niin se koittaa jo seilata takaisin päin. Voi olla, mutta se on pieni kiire. Ei todennäköisesti pääse, koska yksin toi on ihan sairaan vaikeeta Galleonia ohjata. No, ei sen tarvitse asettaa kurssi suoraan, niin ei se tarvitse muita sen jälkeen. No sait... No niin sieltä ampuu. Mä yritän harppunoista tyypi. Joo. Mä sain sen harppunoitu, tappakaa. Mä sain sen. Yes, Hyvä. Siellä toinen tyyppi. Joo. Siellä on toinen tyyppi tuolla, se on tuo... Nyt mennään kaikki kolme. Okei. Mennään sinne kaikki sisälle, niin tapetaan se. Juu. Joo, mä voin verää Feilasin vahtiin tän toistaiseksi. Mä feilasin mun hiekkadas. No niin okei. Se on sieltä, varmaan se voi yllättää sieltä varos, se on siellä takana. Joo. No täällä on tyyppi. Täällä on toi tyyppi. Osuin. Hyvä. Joo. Mä tuun toista kautta selkään. Mä sain sen. Hyvä. Oi, hyvä. Hyvä. Okei. Joo, mä sain sen. Et niiltä jäi luuttia tähän rantaan, luuttia vielä tähän rantaan, me voidaan myydä ne. Me voidaan nääkin, otetaan niitä luutit, mitä siellä laivassa vielä oli. Nyt häivytään ne muuten aika myydään ne aika nopeeta, mitä me ollaan. Mitä? 3 stackia lautoja tossa. Noita ei kyllä pysty ottaa. No niin, ne menetti kuitenkin, ne menetti ne kuitenkin. Noniin, okei. Mä otin sitä vähäsen vaan mukaan. Joo, hyvä. Tämähän tossa pikkusaaressa sattuu. Okei, no mä myin noin mitä noilla oli tyypeillä, oli täällä kalliolla. Okei, no niin. Ja sitten nää meidän kamat vielä. Joo. No saitteko te noista vedestä poimittua, mitä niillä oli vedessä noilla tyypeillä? Joo. Joo. Hyvä. Ajaaks sä vähän, vois ohjata vähän laivaa vai vie vähän lähemmäs? No, me yllätettiin ne housut kintuissa, päästiin yllättää, niin oli noin aika hyviä, että ne sai mut tapettua. Se toinen tyyppi, mikä mä tapoin, niin se ei ollut kyllä kauheen hyvä. Sillä ei tainnut olla pyssyä, mutta pelkästään miakka sillä oli. Sen mä sain listittyä. Himakova kyllä. Onnistuttiin oikeasti. Niin. Joo, me yllätettiin käytännössä ne housut kintuissa noi tyypit. Et ei ne varmaan huomannut kattoo, että me tullaan. Ne ei kyllä ne ei kyllä ajatellut, että me tullaan noin nopeasti. Että me tullaan näin nopeasti ehditään tulla. Meidän ottaa laivassa pienet loppuryypyt ja sitten voidaan opetella tätä seikkailua. Saatiin taas yksi Levitos-levelin Reaper-laiva upottua, tapettua sen miehistä. Niin, saatiin ainakin tasapelisen kaa. Niin, kosto. Se oli meidän kosto. Se oli meidän kosto, kun ne upotti meidät aikaisemmin, niin tämä oli kostos. Kyllä vaan. Montako storakereittiä niillä oli? Joo, oli 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Melkein yhtä paljon kuin meidän ennätyksessä. Joo, niin meillä taisi olla vain 2. Niin. Joo, meillä oli vaan 2, mutta joo, ne oli ihan sairaasti kerännyt luutti. Ei ne päässyt enää pakoon, meitä jossain vaiheessa ei enää päässyt enää pakoon. Näyttää nyt olevan tuolla, meidän vähän tuolla takana. Sitten meillä on. Joo. Tuolla. Joo, ei jees. Ne janoo kostoa, voi peruste. Mulla on nyt 2 590 ja risat tuotta kultaa tällä hetkellä. Ne sitten tuli heti saman tien näköjään janoon kostoa, et voi hemmetti. Se oli kyllä, joo. Joo, mä otan kans. Täällä on vähän vettäkin täällä, kantina olla. Tuolla on kai joku chesti tossa pikkusaarella. Ja nyt vaan ei kun me saatiin hyvä voitto niistä, niin
Joo. Vähän flexataan noille juhlistamalla. Joo. 200, joo. Just Miksei se niin. räjähdä? Tässä on se vaan tommonen suihka. Joo. Varmaan. Onko? Siitä lähtee Onpa sinne huono. paljon. Missä on lisää? Nyt oli erilaisia jossain. Näissä miljoonasta storakista. Ja tässä on tossa tynnyrissä, mikä on harppuunassa. ensimmäisissä, joo. Näissä sekoissa, kun on tykin kuulunut. Se oli vaan pleerejä. Miltäs tää näytti? Olisiko tää vähän parempi? Toi on ilotulite. No niin. Toi on pilkku. Toi on ihan suoraan pilkan tekoon. Katsotaan niitten ilotulitteita. Niin. Tää on tässä Ja pieni pääsiäisen ilotulitus meille. Jep. Onks vielä, missä niitä oli ilotulitteita? No täällä on nyt vaan signal flare tossa ja... Ai, tuli näyttö. Tää tuli mullekin heti. No niin, joo. Just Mä näin. voisin ihan puhunaisen siinä Alfredikin osia on. Okei, nyt tuli sumu, niin me ei nähdä missä ne menee. Okei. Alko. Niin, Joo, ihan hyvin. On ihan onnistunut seikkailu oli tänään. Kyllä. jep. Saatiin, Ja tää oli kyllä aika huippu. saatiin sentään noista tyypeistä saatiin sitten vielä kosta. Kun me saatiin ne upotettua. Jep.